sut parikymppiä. Lainaa. Toinen metro kuolema. Mä mietin, että jos on tappanut useamminkin kuin kaksi kertaa. Tämä mies on erittäin vaarallinen ja aseistettu. Pää kylmänä eikä soloilua. Et sä tosiaan tiedä, missä etyy. Kuka pystyy määrittelemään, mikä on tyhjä, mikä ei? Mitä olisi vaikka poliisilaki? Sepä se. Suomen laki. 10 käsky. Sä vitun muslimi puhut kyllä sen verran huonoa suomea, että mä en ymmärrä sanoa. Tää on mun raamattu! Tää on sun matkan päällä! Vitun sekasin sä oikein oot. Minussa on saatana. Ei Jumala tahto.